Heikki Valtanen ja mä omasta asunnosta käsin sitten tein viiniolut ja ruokaesittelyä ja kirjoituksia. Tässä on vihermintusta tehtyä minttuteetä niin, että se minttu on ensin kiehautettu vesi ja siinä kiehuneeseen veteen kattilaan on laitettu mintulehtiä ja semmoisessa suhteessa, että noin litra kiehuvaa vettä ja sitten 1,5 nikkua minttua. Ja 5-8 minuuttia niin ne on siinä hautuneet ja sen jälkeen se on siivilöity ja se on maustettu hunajasta. Ja tää on ollut jääkaapissa yön. Ja erilaisia yrttisuoloja. Suolaa tai tämmöistä niin sanottua sormisuolaa, eli rapeita suolahiutaleita, niin sitä tämmöiselle laakealle lautaselle ja siihen silputtua tilliä. Ja se sitten on siinä lautasella niin parisen viikkoa kotona jossain keittiönurkassa ja aina päivittäin sekoittelee sitä ja vähän ettei se pääse pakkuntumaan. Ja se kuivaa siinä koko ajan ja vesi haihtuu taivaalle ja se tillin maku tiivistyy sitten liikkuu siihen suolaan ja kun se on täysin kuiva, niin sitten siistii lasipurkkiin ja talveksi säilyy. On tehdä silisuola samalla idealla, että tässä on kahta eri sililajiketta, vihreätä ja punaista. Ja ruoanvalmistuksessa on hauskaa, kun saa ruokia vastavärejä. Ja tässä ne vastavärit on tullut sillä tavoin, että on vihreä ja punainen on vastavärit, niin se näyttää hyvältä yhdessä. Ja mä oon nyt varovasti puolittanut nämä ja ottanut ne siemenet sieltä pois ja sen jälkeen leikannut ne ohuiksi kuutioiksi, niin tämmöisiä 1-2 millin kokoisiksi kuutioiksi ja nyt ne kuivaa siinä sitten. Ja sen jälkeen sen voi laittaa pippurimyllyyn ja käyttää ruokaan siihen, missä siliä käytetään. Ja mikä tästä tekee kiva, niin tämä sili toimii kun sili yhdistettynä suolaa, kun suolaa tavallaan vähän epäterveellistä käyttää. Niin nyt ei tarvitse suolaa käyttää niin paljon, kun se on silillä maustettua. Täällä nyt seuraavana tämmöisenä alkupalatapaksena tulossa niin pahdettua leipää tai paistettua leipää. Sen kanssa tarjotaan savujuustobrusetta. Siinä on savustettua juustoa, se on kipparia, voi olla forestia, kuusamoa, mitä tahansa savujuustoa. Ja sitten siinä on tomaattia ja basilikaa silputtuna ja valkosipulia ja sipulia. Ja hyvää oliiviöljyä ja ripaus viinietikkaa ja suolaa ja pippua. Nyt sitten vaan täältä niin tätä kylmässä ollut kasvisjuuston seosta. Basilikan lehti sitten näiden päällä. Suomalaisen keittiön ongelma on se, että se ruoat on tasavärisiä. Peessi omena, peessi kermakastike ja peessit lisukkeet ja kaikki on vähän littanaakin. Et millä tavalla niihin annoksiin sitten saisi enemmän tällaista ulkonäköä, niin laittamalla just niitä vastavärejä. Ja tässä on esimerkki siitä, että vihreää kesäkurpitsaa ja punaista tomaattia, ne on vastavärit. Niin nyt uuniin laittaa ensin ne kesäkurpitsat 5 minuutiksi, vajaa parisata-asteinen uuni, ja sitten lisää ne tomaatit sinne. Ja kun ne molemmat on kutakuinkin yhtä kypsiä, niin sipaus sinne vaikka basilikalla maustettua tuorejuustoa ja kokoaa ne tällä tavalla torniksi. Ja sitten laittaa vielä cocktailtikulla siihen reijän ja siihen reikään tai rosmariinin oksan. Ja vielä lautasella on kaunis vastaväre tehty toi kasvislisuke. Ja se on vielä korkeakin, että tää on kalasaltinpokka. Ja Italian kuuluisimpia vasikaliha-annoksia on vasikanleike saltinpokka alla romana. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että vasikanleikkeen päälle on laitettu salvianlehti ja sen päälle ilmakuivattua kinkkua tai pekonia. Ja se on tikulla tikutettu ja sitten molemmilta suolattu pippurauta ja se on paistettu pannulla. Mutta siitä on tehty Suomessa kalaversioita ja siihen voisi käyttää suomalaista kuhaa, ahventa ja tästä kuivahkoa hienommakuista kalaa. No tässä tapauksena versiona on pangasius, vietnamilainen kala ja ideana, että tämä pekoni täällä pohjalla
ja sopivan kokoinen pala ja sitten tätä pangasius kuivahkoa kalaa siinä päällä. Se on suolattu ja pippuroitu ja sitten taas vielä tämä pekoni tuohon. Näitä nyt ei, nämä on tällaisia maistelupaloja, mutta kun kotia tekee ruokaa, niin se voi olla sitten ihan kokonaan niin paljon isompi. Minttuvoilla maustettua uutta perunaa. Ja me Suomessa ollaan totuttu käyttämään tilliä uusien perunoiden kanssa, mutta varsinkin Englannissa niin on käytetty erittäin paljon minttua maustamaan voi, ja sitä minttuvoita käytetään sitten uusien perunoiden kanssa. Se on erittäin hyvää varsinkin lohiruokien kanssa ja tietenkin karitsa- ja lammasruokien kanssa. Sitten vaan tänne voihin vähän paistumaan näihin yhtään rasvaa. Katsoin, että riittääkö toi pekonin rasva, mutta saa nyt sitten nähdä. Tässä on nyt sitten tulossa vielä tällainen ruoka kuin rosmariini valkosipuli voissa tai öljyssä niin paistettuja bratwursteja ja nykypäivänä kokit kun ne tekevät ruokia ja tämmöisiä kala- ja liha-annoksia, niin ne laittavat siihen paistinpannulle rasvaa ja sitten ne laittaa siihen tätä valkosipulilastuja ja vaikka rosmariinin oksia tai tinjamin oksia, ja siinä paistuessa siinä rasvassa niin ne muuttuvat sitten hyvän makuisiksi ja maustavat sitä paistettavaa tuotetta. Rosmariinin oksia ja ripaus rasvaa ja kun valkosipulia käytetään ruoan valmistuksessa, niin siinä on tärkeää huomata sellainen seikka, että ei millään tehosekoitusjutuilla silppua sitä valkosipulia, vaan aina terävällä puukolla. Ja jos se tällaisella silppurilla sekoittaa sitä valkosipulia, niin silloin se tulee kitkerän makuiseksi ja se ei ole se, mitä tavoitellaan siinä. Kätevä tämmöinen vinkki on, kun tekee näitä valkosipuliruokia ja sipuliruokia, niin ei kuumalla vedellä pese käsiä, eikä saippua vedellä, vaan kylmällä saippua vedellä. Siinä on se idea, että kun siinä on se kylmä saippuavesi, niin ihohuokoset ei tällä tavalla aukea ja valkosipuli menee vielä syvemmälle sinne makujaan. Se on harmi, että kameraan ei tule nämä tuoksut, mutta se on fantastinen tämä rosmariinin ja valkosipulin ja rasvan tuoksu tässä. On sitten mielenkiintoinen yrtti on tämä karriyrtti. Ja nyt kohta tässä käyttämään myöskin karriyrttiä niin, että laitan ihan samalla tavalla tuonne paistinpannulle melko lailla reippaasti. Ja sitten reippaasti karriyrttiä ja sitten tätä broileria siihen paistumaan. Seuraavaksi tässä valmistetaan broilerin rintaa, joka on maustamatonta, koska siihen tulee nämä yrtit. Ja se yrtti oli tämä karriyrtti ja näitä taas tänne paistinpannulle ihan vaan sinne reilusti yrttejä ja sitten paistumaan ne broilerit siihen päälle. Ja taas tarkkana, että ei käytä raan broilerin jälkeen, niin pesee nämä välineet hyvin. Ja kun yrttejä kerran on, niin mieluummin käyttää tuoreita yrttejä kuin valmiiksi kaupan marinoituja, tehtaiden marinoimia tuotteita. Tässä on karriyrtillä maustettua
karjayrtti oli tässä paistorasvassa antamassa makua sille rasvalle ja broilerille, ja broilerin-rinta ei ollut mitenkään esimarinoitu. Se oli siinä karjayrtti voissa vaan paistettu ja sitten suolaa ja pippuria siihen päähän. Esimerkki siitä, että voi tehdä tällaista, miten rakunaa voi käyttää. Että on kahta lajia rakunaa, mitä paljon Suomessa käytetään. Venäjän rakuna, joka talvehtii hyvin, ja Ranskan rakuna, joka ei talvehi hyvin, mutta se on taas paljon hienompaa ja tyylikkäämmän makuista. Siinä on aniksenkin makua vähän mukana, arvota. Niin tässä on nyt tätä Ranskan rakunan oksia, jotka on kevyesti huuhtastu ja pantu sitten tähän puhtaaseen pulloon, ja sitten tämä on nyt tänään tehty, niin se ei vielä paljon maustunut, mutta on päivän kuluttua siellä on jo ihana rakunan maku. Ja tätä on sitten mukava vaikka sumuttaa tätä rakunan makusta ruokaa salattien päälle ja mihin vaan. Balsamiviinietikka siirappia on tehty sillä tavoin, että on ollut viinietikkaa, jonka mä oon keittänyt kappilassa aika lailla kasaan tuommoiseksi, sitä on ehkä 4/3 jäljellä. Ja siinä kiehumisen loppuvaiheessa mä oon laittanut rosmariinin oksia ja valkosipulia siihen makua antamaan. Ja sitten kun on antanut sen makunsa, niin mä oon siivilöinyt sieltä pois. Ja nyt tää on ehkä vähän liian ohutta tässä pullossa, mutta millä tavalla saisin nätisti tehtyä niin, juttuja, niin voi semmoisen niin tällaisen kastikeraidan laittaa pohjalle. Ja sitten se paistettu pihvi tai kalla, mikä vaan tähän päälle. Niin tää on semmoinen tyylikäs maku ja värilisä. Ja valkoinen lautanen ja musta soosi. Niin pitäisi näyttää hyvältä.